Tunnistat sä täältä ketään toimittajia? Mä oon toimittaja. Toi on mikrosiru. Se löytyy jauhelihapihvistä vauvan suusta. Tartamukaupan teurastamo, mutta se ei ole EU:n hyväksymien teurastamojen listalla. Tulet mulle töihin ja rahaa saat niin paljon kuin ikinä jaksat tehdä. Marianne Rautiainen, Nylandsbanken. Se tätä hoiti. Erik Valtion virkamies. Rajaeläinlääkäri. Erittäin hyvä työssään. Isänne henkivakuutuksen korvaussumma nostettiin. Voisiko olla niin, että hän tunsi jotain uhkaa?